Ensi viikonvaihteessa rallin MM-pisteistä taistellaan 8. kertaa tällä kaudella. Se tarkoittaa samalla, että MM-sarja tulee puolivälin Groveen, ja jo nyt on selvää, että mestarin nimi on joko Ogier, Tänak tai Neuville. Pistetaulukossa kamppailu on tiukkaa, sillä Ogier johtaa sarjaa vain 2 pinnan erolla Toyota virolaiskuskiin, ja Neuville puolestaan on 10 pinnaa kärjestä. Teemu Suninen on parhaana suomalaisena MM-kutosena, alla hyvä kisa Portugalissa. Jari-Matti Latvala on vasta 8. ja Esa-Pekka Lappi 10. VRC2:n puolella menee sitten aika paljon paremmin. Kalle Rovanperä on sarjan kärjessä 2 voitolla ja 2 kakkostilalla. Ja voittoa tietysti odotetaan myös Sardinista. Oman mielenkiintoisen kisaan tuo Juho Hänninen, joka yhdessä Tomi Tuomisen kanssa on liikkeellä Toyota 4. autolla. Tässä joutuu itsekin lähteä ajamaan, niin mutta se on ihan... Se on, siinä odotetaan vähän erillään, niin se on rennompi lähestyminen, kun se on testireissu. Tämänvuotinen kisa on järjestyksessään 16. Sardinian MM-ralli, mutta toki saarella on ajettu kovia kisoja jo paljon ennen MM-sarjaa. Costa Smeralda-ralli oli osa EM-sarjaa 80-luvulla, ja pääsponsori Marttiini takasi, että aina oli paikalla joku Lancian kovista tehdaskuskeista. Juha Kankkusella, Markku Alenilla ja Henkka Toivosella on kaikilla 2 voittoa. Henkan vuoden 1984 voitto tuli Porschella ja varsin erikoisten vaiheiden jälkeen. Henkka oli loukannut jalkansa leikkimielisessä karting-tapahtumassa ja könkkäili kisapaikalle kainalokepeillä. Jalka mulla on ollut kipeä ja mä sain nyt edellisen pätkän ennen ruiskun jalkaan. Niin että nyt ei tunne kipua, mutta ei tunne kyllä jalkaakaan. Jalka oli välillä sen verran kipeä, että kartturi Juha Piironen ajeli siirtymiä. Pohja-aikavauhtia jalka ei kuitenkaan estänyt, ja Henkka juhli lopulta voittoa. Seuraavana vuonna Lancian 037 osui sitten ja aika kova. Jo silloin oli katastrofin ainekset ilmassa, ja Henkka oli pitkään toipilaana. Toinen mielenpainuva tapahtuma oli samaisen vuoden kisa. Silloin nimittäin Lancia esitteli ensimmäistä kertaa B-ryhmän nelivetoisen S4. Markku oli pestattu nolla-autokuskiksi testaamaan, ja aika ihmeissään mies oli auton metkuista. Me ollaan ensimmäisen kerran myös ulkona Torinosta meidän testiradalta, että tämä on meille ensimmäinen tämmöinen niin sanottu ulkopuolella Torinon tehtävä homma.